hyvä, kiitos Iida tuosta esityksestä. Siitä on hyvä jatkaa. Siinä on monia semmoisia yhtymäkohtia, mitä tulee tässä munkin esityksessäni. Ja mä lähinnä tässä nyt otan, kun mietin, että miltä kannalta nyt niin kuin sieltä yksilön näkökulmasta, niin mä oon siis töissä Näkövammaisten keskusliitossa ja teen vammaisten oikeuksien kanssa työtä ja ihan niitä käytännön tasalla annan sitä oikeudellista neuvontaa henkilöille, kun he ovat vailla esimerkiksi jotain perusoikeutta, joka sitten linkittyy myös näihin ihmisoikeuksiin, niin on niin kuin siihen jollain tavalla tääntynyt tähän vammaisten oikeuteen ja ajattelin justiin sieltä lähteä miettimään, että millä tavalla, jos se niin ihan siellä henkilötasolla, että näkyykö se jollain tavalla, että on olemassa tämmöisiä sosiaalisia ihmisoikeuksia ja miten. Ja ne, mitä mä tässä nyt, niin ainoastaan tämä YK:n TESA-sopimus ja siellä tietenkin 9 ja 11 artiklat on varmaan ne kaikkein tärkeimmät. Ja sitten tämä Euroopan sosiaalinen peruskirja. Ja tässä mä nostin tämän 15 artiklan muutokset, koska siinähän nimenomaan vammaisten osalta tuli tähän uudistettuun peruskirjaan. Tuli ihan hyviä muutoksia. Ja sitten tämä, missä on täällä jo puhuttukin, tämä YK:n vammaisten oikeuksia koskeva yleissopimus, jota siis Suomi ei ole vielä ratifioinut, mutta eduskunta on sen jo hyväksynyt. Eli edellinen eduskunta sen hyväksyi, mutta sitä ei ole vielä saatettu voimaan eikä sitä ratifioitua. Ja niin kuin Outi Mäki sanoi, niin se odottaa nyt sitä itsemääräämisoikeuslain ainakin osa valmistelua siltä osin, että se täyttää tämän sopimuksen. Mutta tämä on erittäin niin kuin hyvä ja erilainen ehkä ihmisoikeussopimus kuin nämä muut. Siellä on siis myös erityisesti näitä TESAS-oikeuksia, mutta se on ehkä kirjoitettu konkreettisempaan, velvoittavampaan muotoon kuin muut ihmisoikeussopimukset. Ja sitten aika näyttää, eli mitä vaikutusta sillä sitten ihan oikeasti on sitten niin kuin näiden, eli nythän sillä on jo se vaikutus, mitä tuossa huomattiin, eli lainsäädäntöä jo lainsäädännössä otetaan huomioon ne, ja ollaan tällä hetkellä mietitty, että miten meidän lainsäädäntö, niin kuin mitä puutteita siinä on tällä hetkellä, mitä on semmoisia, joita on sen sopimuksen vastaisia ja millä tavalla lainsäädäntöä pitää muuttaa. Mutta siinä on sitten tietenkin tämä normaali kansainvälinen valvontamekanismi, yksilövalitusmahdollisuus. Suomi on myös hyväksynyt tämän lisäpöytäkirjan, joka mahdollistaa nämä yksilövalitukset. Mutta sitten siinä on tämmöinen kansallinen valvontaelin. Ja sekin on oikeastaan jakautunut kolmeen osaan. Siellä on valtion sisäinen tämmöinen focal point ja koordinaatiomekanismi, minkä tehtävänä on valtion sisällä valvoa siitä, että sopimusvelvoitteita noudatetaan. Sitten on itsenäinen ja riippumaton valvontaelin, jota tällä hetkellä on kaavailtu tähän Kristiinan esittämään ihmisoikeusinstituutiolle. Ja nämä on tietenkin sitten niin kuin käytännössä, kun se on voimassa, niin toivon mukaan semmoisia, joilla sitten on myös vaikutuksia sillä, että ne asiat, jotka ei ehkä olekaan sitten sopimuksen mukaisia, niin mahdollisesti sitten muuttuisi. Ja se vielä todettaisiin hallituksen esityksessä tämän sopimuksen ratifioimiseksi, niin todettiin, että ja mitä on niin kuin siinä sopimus muutenkin ja koko aikana todettu, että tällä vammaisten oikeuksien yleissopimuksella ei perusteta uusia oikeuksia, vaan vahvistetaan jo olemassa olevia muissa kansainvälisissä ihmisoikeussopimuksia taattuja oikeuksia vammaisille. Mutta tästä voidaan tietenkin olla sitten eri mieltä, eli siellä on varmasti myös esimerkiksi esteettömyyttä koskevat hyvin laajatkin niin kuin jo vaativat vaatimukset, että niin me voidaan katsoa uusia, mutta ehkä voidaan ajatella näitä, että ei varsinaisesti mitään uutta, mutta katsotaan sitten käytännössä. Että. Ja no sitten
mennään vielä, niin kuin, vielä tänne yksilöä lähemmäksi. Mä ajattelin ottaa tämän henkilökohtaisen avun, joka on yksi vammaispalvelulain mukainen palvelu vammaisille henkilöille, joka mahdollistaa vammaisen henkilön itsenäisen elämän. Ja niin tämä uudistettiin vammaispalvelulakia tämän henkilökohtaisen avun osalta 2008. Ja siinä hallituksen esityksessä ei viitata millään tavalla näihin TESS-sopimuksiin eikä Euroopan sosiaaliseen peruskirjaan. Siellä on ainoastaan viitattu tähän YK-sopimukseen. Ja todettu, että sopimus vahvistaa taloudellisten, sosiaalisten ja sivistyksellisten oikeuksien merkitystä ja asemaa sekä laajentaa ihmisoikeusajattelua alueille, joita Suomessa on perinteisesti pidetty sosiaalipoliittisena ja harkinnanvaraisena oikeuksena. Eli tämä on ihan niin sanottu siellä. Eli tämä on ainoa. Ja myös todettu, että tämän sopimuksen valmistelussa, eli tämä henkilökohtainen apu on vammaisten henkilöiden tärkeimpänä ja kiireellisempänä kiireisimmän kehittämiskohde ja toteuttaa parhaiten heidän yhdenvertaisuuttaan, itsemääräämisoikeuttaan ja osallisuuttaan. Ja uudistus on ajankohtainen juuri nyt, kun Suomi on valmistautuu keväällä 2008 voimaan tulee YK-vammaisten henkilön ihmisoikeuksia koskevan yleissopimuksen ratifioimiseen. Ja eli tähän on, tämä on vahvasti jo tämä muutos on ollut silloin, eli voimaan saattaa tätä vammaisten oikeutta koskevaa sopimusta. Ja sitten tämä, mitä Iida puhui näistä normipuruista ja näiden tehtävien vähentämisestä, niin täällä myös todetaan, että ehdotus merkitsee poikkeamista viime vuosina omaksutuista pidättyväisestä suhtautumista subjektiivisten oikeuksien ja kuntien lakisääteisten tehtävien lisäämiseen. Ja hallitus pitää poikkeamista perusteltuna sen vuoksi, että kyse on vaikeavammaisten ihmisten ihmisarvoisen elämän kannalta ratkaisevan tärkeästä palvelusta. Eli tässä on kuitenkin tällä perusteella sitten katsottu, että tästäkin periaatteessa voidaan toimia toisin. Ja sitten tietenkin täällä on nämä viittaukset perustuslakiin 19.22 ja 6 pykäliin. Mutta vaikka tässä niin kuin vahvasti näitä sosiaalisia oikeuksia toteuttaa, niin ei ole tässä vaiheessa ollut viittausta noihin muihin sopimuksiin tai jo Suomea sitoviin ja voimassa oleviin sopimuksiin. No sitten justiin tämä, mitä siellä muutettiin, niin tästä henkilökohtaisesta avusta tuli subjektiivinen oikeus, mutta sitten tämmöinen mielenkiintoinen siellä sitten ehkä myös siellä, että rajaus tehtiin ikääntymiseen liittyvistä sairauksia ja toimintarajoitteista. Eli jos se avuntarve johtuu niistä, niin silloin ei ole tätä subjektiivista lainmukaista oikeutta. Mutta miten sitten henkilö, joka tarvitsee tätä oikeutta käytännössä tai joka ei ehkä sitä sitten kunnan sosiaalityöntoimi ei hänelle sitä myönnä, niin ei sitä niin kuin siinä käytännön työssä sen yksilön näkökulmasta, niin ei se yksilö, eikä monta kertaa myöskään häntä avustava lakimies siinä aina miellä, että tästä on nyt kyse ihmisoikeudesta, vaan että se on niin kuin se mahdollistaa sen jokapäiväisen sen elämän, eikä myöskään sitten, että siellä kunnan tasolla varmasti jossain tasolla, joissain päätöksissä, mitä Iida totesikin, niin se sosiaalityöntekijä siellä ehkä saattaa ajatella, että tässä on kyse ihmisoikeuksista, mutta ei ainakaan mun mielestä hirveän usein. Eli siinä vaan sovelletaan sitä voimassa olevaa lainsäädäntöä ja täytäntöön pannaan sitä, mutta ei ehkä ajatella, että siinä olisi nimenomaan ihmisoikeudesta kyse. Että perusoikeuksiin, niihin viitataan ja varsinkin perustuslain 19 pykälään. Ja esimerkiksi määrien osalta, jos mietitään tuntimääriä, että kuinka monta tuntia tätä apua tarvitsee, niin silloin saatetaan sitten viitata perusoikeuteen ja justiin perustuslain 19 pykälään, mutta ei niin kuin ihmisoikeuksiin, että se itse asiassa oli niin kuin ihan mielenkiintoista, kun rupesi miettimään ja katsomaan, että miten niin kuin siellä käytännön tasolla se on. Niin tuossa sitten, mikä tuossa seuraavassa on just tämä päätöksenteko ja
tuomioistuimet, niin, niin siellä en, ei välttämättä niin kuin näy se ajattelu, että tässä nyt on, tota, on, niin kuin saatetaan voimaan ihmisoikeutta. Että se, miten sitten mä mietin, että millä tavalla sitten se näkyy, niin se näkyy tietenkin siinä, että meidän perustuslain valmistelussa silloin ja perustuslain uudistuksessa, siellä on otettu ne huomioon, mutta sielläkin on vaan tämä 19 pykälä. Ja sehän on aika suppea ja tietenkin se silloinen valmistelu, siellä oli myös taloudellinen tilanne oli mikä oli, niin silloin ehkä se on hyvin suppeasti ne sitovat sopimukset on siihen otettu. No sitten sit siellä substanssilainsäädännön valmistelussa, siellä ne huomioidaan jollain tavalla, mutta esimerkiksi siinä, niin kuin tuossa oli tuo äsken tuo vammaispalvelun uudistus, siellä ei ollut millään tavalla huomioitu, mutta esimerkiksi sitten nyt huhtikuussa voimaan tullut sosiaalihuoltolaki, niin siellä on eli sosiaalihuollon, siellä on niin kuin, näissä perusteluissa hallituksen esityksen perusteluissa todettu, että sosiaalihuollon järjestämisen näkökulmasta kansainväliset ihmisoikeudet määrittävät erityisesti ihmisten kohtelua ja palveluiden vähimmäistasoa. Sitten on lueteltu eri sopimukset, KP-sopimus, TSS-sopimus, Euroopan ihmisoikeussopimus, uudistettu Euroopan sosiaalinen peruskirja. Ja todettu sitten, että taloudellisilla, sosiaalisilla ja sivistyksellisillä oikeuksia painottavilla TSS-sopimuksella ja Euroopan sosiaalisella peruskirjalla on positiivisia oikeusvaikutuksia. Ne velvoittavat valtiota aktiiviseen toimintaan sopimuksessa turvattujen oikeuksien toteuttamiseksi. Ja sitten, että sosiaalihuolto ja sitä määrittävä lainsäädäntö perustuu kansallisesti perustuslain 19 pykälään, jossa säätää jokaisen oikeudesta välttämättömän toimeentulon huolenpitoon riittävän sosiaalinen terveyspalveluista. Niin vastaavanlaisia oikeuksia julkisen vallan velvollisuuksina on säädetty myös ihmisoikeussopimuksessa, erityisesti Euroopan sosiaalisen peruskirjan, tietysti TSS-sopimuksen artikloissa. Eli siellä se on niin kuin mainittu perusteluissa. Ja samalla tavalla kuin vammaispalvelulakia ollaan tällä hetkellä siihen tekemässä isoa uudistusta, eli yhdistämässä kehitysvammalakia ja vammaispalvelulakia, niin, ja siitä on työryhmän mietintö, niin samalla tavalla siellä työryhmän mietinnössä on niin kuin, melkein samoin sanoin otettu nämä asiat. Mutta nämä on niin kuin siinä lainvalmistelussa, ne on siellä perusteluissa, mutta sitten miten ne johonkin yksittäiseen sitten oikeuteen, miten ne sinne asti menee, niin sitä ei ole millään tavalla määritelty, eikä, niin kuin, eikä avattu ehkä, että tuolla on lueteltu just sosiaalisen peruskirjan 11-16 artiklat ja TSS-sopimuksen 9-12 artiklat, mutta miten ne sitten johonkin tiettyyn oikeuteen, ja sitten sitä kautta sitten, jos miettii niin kuin sen yksilön, jos se edes vaatii niitä omia oikeuksiaan, niin että olisiko mahdollista sitten jollain tavalla vedota siihen hallituksen esityksessä esitettyyn perusteluun ja miten esimerkiksi tulkittaisiin jotain tiettyä sitten pykälää, niin siitä ei saa näistä ihmisoikeuksista, ei saa niin kuin siihen apua, että ne on siellä niin kuin mainintoina. Ja tämä näkyy sitten myös tuomioistuinten ratkaisuissa. Eli kun valitetaan sitten, jos henkilö ei ole saanut esimerkiksi just henkilökohtaista apua, siitä valitetaan hallinto-oikeuteen ja korkeimpaan hallinto-oikeuteen, niin mä katsoin aika pitkältä aikaväliltä päätöksiä ja kysyin Sannaltakin apua tästä, kun tämä vammaispalvelun käsikirja THL:n ylläpitämä, missä on näitä kohonratkaisuja vammaispalveluun liittyen, niin ei. Sieltä ei löytynyt viittauksia näihin ihmisoikeussopimuksiin. Et ainoa, mitä löytyi, oli perustuslakiin, mutta sekin oli monta kertaa, että se oli vaan siellä sitten niin kuin sovellettava normina, mutta ei ollut yhtään avattu, että mitä esimerkiksi perustuslain 19 pykälä sitten siihen oikeuteen, sen henkilön tilanteeseen olisi sitten vaikuttanut. Ja samoin sitten eduskunnan oikeusasiamiehen ratkaisuissa.
Niin tästä mä sain oikeusasiamiehen toimistosta yksi työntekijä sieltä nopeasti perkasi, että onko viittattu TSS-sopimukseen tai Euroopan tämän sosiaalisen peruskirjan, niin ainakaan nopealla löydöllä, tai ei ole mitään tarkkaa tutkimusta, ei ole tehty, vaan tämä oli ihan tätä esitystä varten niin kuin yritetty perata, että olisiko siellä jotain, mitä mä en itse siinä omassa työssäni en ole nähnyt, niin ei ainakaan sieltä myöskään löytynyt, että niihin olisi vedottu. Tämä on niin kuin just, että miten se sitten sillä sen henkilön sen yksilön tasolla, niin aika vähän ne vaikuttaa, siis ne vaikuttaa siellä jossain korkeammalla ja valmistelutasolla, ja sitten ehkä justiin sitä kautta, että kun tehdään niitä valituksia, niin sitten saattaa lähteä muuttamaan lainsäädäntöä, mutta siitä vielä näistä normi, että mitä tarvitaan, niin kyllä tässä niin kun, mun mielestä just se, että se tarvitaan se lain normi. Eli jos ei sitä jotain niin kuin oikeutta ole sitten lain tasolla säädetty, että jos se on sitten vaan perustuslain tai jossain ihmisoikeussopimuksen säännöksessä, niin ei se sille yksilölle sitten tuo sitä oikeutta. Että kyllä se on niin kuin se laki ja laissa oleva säädös, että se on kyllä todella sitten niin kuin se on tärkeää. Sitten mietin, että nyt mitä vaikutus sitten tulee olemaan tällä TSS-sopimuksen yksilövalitusmenettelyllä, että tuoko se jotain, tai sitten tämä YK-sopimus, tämä vammaisten henkilöiden oikeuksia koskevan sopimuksen säännös. Että esimerkiksi se sama artikla, missä oli mainittu tästä henkilökohtaista avusta, meillä oli jo sitten muutettu sitä lainsäädäntöä, niin siellä on myös se, että on mahdollisuus valita asuinpaikka sekä se, missä ja kenen kanssa asuu, ja ei ole velvoitettu käyttämään tiettyjä asumisjärjestelyjä. No, tämähän ei toteudu tällä hetkellä ollenkaan, mutta että sitten kun sopimus on ratifioitu, niin onko mahdollista saada se toteutumaan ilman lainsäädäntöä, vai pitää viedä kaikki sitten tuomioistuimet läpi ja sitten mahdollisesti tehdä sitten yksilövalitus siitä, että muuttuuko se sitten. Ja sitten vielä pyydettiin minua miettimään, että onko jotain, niin kuin tässä, niin kuin, että mitä on semmoista, mikä erityisesti ei olisi sopimuksen mukaista, että mahdollisesti jollekin järjestölle keissi viedä eteenpäin, niin sekä TSS-sopimuksessa että Euroopan sosiaalisessa peruskirjassa on oikeudesta työhön ja kohtuulliseen palkkaan, niin tällä hetkellä käytäntö siitä, että kehitysvammaiset on avotyötoiminnassa, monta kertaa saattaa tehdä aivan samaa työtä kuin joku toinen henkilö, joka saa siitä palkkaa, joka on työsuhteessa, mutta kehitysvammaiset ei ole työsuhteessa, ne ei saa siitä palkkaa, niillä ei ole lomia, niillä ei ole työterveyshuoltoa. Se järjestetään se toiminta kehitysvammalain perusteella, se on sosiaalista palvelua, josta nyt voi semmoiseksi sanoa, eli saa siitä työosuusrahaa, joka on 0-12 euroa päivä, ja tästä työosuusrahasta vielä vähennetään sitten ruokaraha, joka on sitten 5-6 euroa päivä. Eli tässä oli tämmöinen yksi keissi, että mikä nyt ainakin tällä hetkellä heti pomppasi silmään, että jotain pitäisi ehkä muuttaa. Kiitoksia. Kiitos. Oliko kysymyksiä? Mä tuon terveisiä ihmisoikeustuomarina toimineelta oikeusneuvos Matti Pellonpäältä, jonka mukaan korkein oikeus on katsonut, että ihmisoikeuden myöntäminen lainkäytössä ei edellytä
minkään kaltaista kansainvälistä sopimusta eikä pykälää kansallisessa lainsäädännössä, että tämä porukka voi ottaa sen huomioon ja noudattaa Pellonpään mainitsemaan korkeimman oikeuden ratkaisua, mitä en kylläkään Finnexistä ole löytänyt. Ja sitä toista asiaa, niin kuin pönöttelen oikeustieteen tohtori Jaana Paanetojan väitöskirjalla, joka on 250 sivua pitkä, ja pitää aloittaa sivulta 100, lukea se ja nähdä, miten hän niin kun tulkitsee työsopimuslakia vajaakuntoiselle, niin kuin hän kertoo, että se mitä niin kun muualla ehkä kenties sovelletaan, ei Jaanan mukaan pidä paikkaansa. Kyllä. Mutta siis ollaan niin kuin vaatimuksen itse tekemissäni valituksissa, monta kertaa viittaan ja vaadin ja perustelen niitä ihmisoikeussopimuksella, mutta ei ne näy siellä päätöksissä eikä niin, mutta näin se on. Voitko tarkentaa, sinulla oli tuossa viimeisessä diassa siitä avotyötoiminnasta, että se palkki voi olla 0-12 euroa ja ruokaraha voi olla 5-6 euroa. Tarkoittaako tämä käytännössä, että voi olla, että kehitysvammainen ihminen joutuu maksamaan siitä, että saa käydä töissä? Kyllä. Jos miettii, jos me katsotaan, että mitä vaatteita me ostaa, että mitä lapsityövoimalla on käytetty, niin mitä tuotteita on toteutettu tällä tavalla, pitäisi listata ja tehdä musta lista. Niin, Liisa, käytännön lakimiehenä varmaan näkee tämän ristiriidan, mikä meillä tällä hetkellä on, että meillä puhutaan näistä perusoikeuksista ja ihmisoikeuksista ja käytännössä sitten ne näkyy aika vähän nimenomaan niissä palveluissa, jotka pitäisi antaa sitten ihmisoikeutena. Ja määrärahat ratkaisee ja nehän ratkaisee niin pitkään, että korkein hallinto-oikeus on päättänyt, että jos ei ole määrärahaa, niin ei ole palvelua, että se on näin päin. Eli miten sä näet, että miten tämä yhtälö pitäisi niinku muuttaa, koska nyt selvästi kuntapoliitikot päättää, mitä päättää, ja ihan sama, minkälaisia ihmisoikeusajatteluja meillä on, koska ne ei ulotu sille tasolle. Äskeisessä alustuksessa tuli esiin tämä paikallinen ongelma, ja sitä ei ole kyllä minusta ratkaistu lainkaan Suomessa. Joo, mä oon miettinyt tätä ihan samaa asiaa. Siis hyvitykset. Niin kuin hyvitysten määrääminen. Euroopan ihmisoikeustuomioistuin, siis vastaava, kun voidaan saada jostain pitkittyneistä oikeudenkäynneistä tai muista, niin siitä, että ei myönnetä esimerkiksi niitä, niin hyvitysten määrääminen, koska tiedän valitettavasti, että on esimerkiksi niitä kuntia, jotka näitä palveluita ei myönnä, ne tietää, että odotetaan niin kauan, kun tulee se kohon päätös, me saastaan 2 vuoden rahat. Ja mikään muu ei, siis valitettavasti raha ratkaisee tässäkin suhteessa. Vielä yksi kysymys. Minusta oli tosi kiinnostava harjoitus, kun sä olet tehnyt ja katsonut, missä ikään kuin missä näissä meidän asiakirjoissa ja tuomioissa näkyy ja siis ei näy. Mutta onko sun mielestä sitten ongelma? Voisiko ajatella, että no, poislukien tietysti ne kohdat, joissa ihmisoikeussopimukset ja niiden sisältö ei ikään kuin toteudu meidän lainsäädännössä, mutta voisiko ajatella, että suurin osa kuitenkin niistä velvoitteista on jo siellä meidän lainsäädännössä, eikä ikään kuin, ja silloin kun ne on siellä lainsäädännössä, niin ei tarvitse ikään kuin verrata perustuslakiin tai ihmisoikeussopimuksiin. Että se on ikään kuin turhaa silloin, jos se asia on jo kunnossa. Voiko näin iloisesti ajatella? Joo, siis ehkä, ja sitten myös sitä, että ei pidä sitten mainita myöskään, jos ei niillä ole oikeasti merkitystä, ettei tule niin kuin nyt just näissä lainvalmistelussa. Eli siellä on niin kuin lista niistä sopimuksista, artikloista, mutta ne ei kumminkaan näy siellä, että no miten ne on vaikuttanut sinne. Niin ihan sama tuomioistuimen päätöksessä, että ei niin, että siellä on vaan sitten käytetty vaikka normina jotain sopimusta, joka ei sitten perusta, mutta jos se vaikuttaa ihan oikeasti, että on esimerkiksi ristiriitaa tai halutaan oikeasti tehdä ihmisoikeusmyönteistä laintulkintaa tai muuta, niin silloin se pitäisi näkyä. Mutta siinä niin kun, vaan silloin, kun sillä on oikeasti merkitystä, mutta en mä ole ehkä niin optimistinen, että kaikki olisi niin hyviä, että sen takia niitä ei mainita. Mutta mä en tiedä, että miksei ja mitä siihen voisi vaikuttaa, että
niitä enemmän mainittaisiin. Hyvä, kiitos.